No niin, tässä on mun lemparimopo, koska siinä on keltaista. Sitten mä menen siihen mopon kyytiin. Tää on varmaan Häärien lempparimopo. Mä en tiedä miksi Kääriä väittää, että tää ei oo yhtään hyvä mopo. Että sillä on mukaan parempi mopo, mutta eihän tää oo yhtään huono mopo. Tää on maailman paras. Sitten mä menen hip-hoppiin. Hip-hoppiin nyt. Sitten varmaan 5. kerta kun tippu. Melkosta. Kuva enää. Kuvaan. Aa. Mä kuvaan tällä toisella, tällä kameralla. Joo. Koska mun piti kuvata mopoa. Aivan. Melkoinen mopo. Nihuu. Ihuu. Nyt olen hiphopissa. Tämä on hurja hiphoppi. Paukku tulee. Paukku. Sitten taas toi Motorola. Maata möllöttää lattialla. Jep. Melkosta. Se on varmaan Katariinan lempparisana. Noin. Riittää kuvaksi.